Oikein hyvää Tapanin päivää, Tommi Satosaa. Joo, kiitos samoin. Se on sitten joululomat lusittu ja tällä viikolla heti 3 vieraspeliä, mutta mennään tähän niin sanottuun joululomaan. Se on kuitenkin joukkueen kohdalla ollut kovin lyhyt, eli koska pelaajat vapautettiin ja koska kutsuttiin takaisin? No, tiistaina pelin jälkeen aloitettiin joululoma ja eilen illalla oli pelaajilla täällä oma toiminen harjoitus, saivat käydä jäällä, ei saatu joukkueen harjoitella ja tänä aamulla sitten kokoonnuttiin taas yhteen. Osa pelaajista, eli ennen kaikkea ruotsalaisetkin kävivät tuolla Lahden toisella puolella, että kuitenkin tässä on vähän reissattukin. Joo, kyllä tuossa ulkomaalaiset kävi kotona, että pääsivät näkemään perhettään ja viettää joulua siellä. No se on ollut tää mennyttä. Nyt on aamujää takana ja tänään se lähtee Tapanin tanssit Lappeenrannassa Saipaa vastaan. Otetaan kiinni ensin joukkueen terveystilanteesta. Onko joukkueella kaikki pelaajat käytettävissä? No ei ole. Muutamia sairastapauksia, mutta pari kolme, mutta muuten on kaikki. Tänään saadaan joukkue kuitenkin jälkeen. Kyllä me saadaan. Kyllä no millä saadaan. Tavalla on valmistettu sitten tämä viikko, koska keskiviikkona on sitten jo Raumalla Lukko ja perjantaina Sport Vaasassa. Eli 3 vieraspeliä. Toki Lappeenranta on lähellä, mutta nämä 2 muuta paikkakuntaa aika kaukana. Eli kova viikko edessä. No kova viikko, reissuviikko. Että käydään tänään Lappeenrannassa, tullaan takaisin ja huomenna lähdetään jo Raumalle ja tullaan sitten uuden vuoden aattona aamulla takaisin Kouvolaan, että reissuviikko. Seuraa kotipeli vasta 5. päivä tammikuuta Jyppiä vastaan, siihen menemme sitten myöhemmin. Mutta nythän on tilanne myös se, että kun sarjataulukkoa katsoo ja katsotaan vaikka joulukuun saldoja, niin nyt viimeistään pitää alkaa myös tapahtua sillä puolella, että niitä pisteitä pitää alkaa tulemaan, jotta ollaan playereissa sitten keväällä, niin minkälainen on spirittijoukkue sisällä? No mun mielestä hyvä, että ei tässä nyt ole niinku joukkue alkanut panikoimaan mitenkään tätä tilannetta, että totta kai jokainen tiedostaa, että pitää parantaa ja saada tuloksia peleistä ja sitä kautta sitten saada niitä onnistumisia myös sinne sarjataulukkoon, mutta kyllä meillä vahva usko on siihen, että niitä alkaa tästä tulemaan nyt hyvällä tahdilla. Sanoit, että joukkue on alkanut panikoimaan, entä sitten valmennus? No ei ole valmennus alkanut panikoimaan, että se on sitten se viimeinen. Se on sitten viimeinen, kuka alkaa panikoimaan. No vielä tähän loppuun, siis tänä iltana Saipa Lappeenrannassa ja perinteinen Tapanin tanssipeli, niin mitä illalla on odotettavissa? No nämä on vähän arvotuksellisia nämä Tapanin päivän pelit, että kumpikin joukko on ollut varmaan sen vähintään 5 päivää pois jäältä, että nämä on vähän aina arvotuksellisia, mutta kyllä meillä on tarkoitus tulla peliin niin sanotusti karmit kaulassa heti alusta ulos ja laittaa jalat liikkeelle ja pelata tänään voittavaa jääkiekkoa. 3 ottelun viikko, niin mihin valmennus tai Tommi Satosaari on tyytyväinen sitten ensi sunnuntaina? Paljonko niitä pisteitä pitäisi olla mukana? No 9 pistettä tietenkin, että me lähdetään totta kai tavoittelemaan maksimia, että ei se tyhmä olisi lähteä tavoittelemaan jotain vähän. Tiedätkö mitä, Tommi? Se on oikea vastaus. Kiitos.